tänään mä välitän divan. Ja kaikkea muutakin. Ja on tämmöstä pinkkiä tuolla. Tää on vähän liian vaalean pinkkiä. Otan tästä tummempaa tän päälle. Ja sitten laitan tän pelttipinkillä. Tällä edellisellä kerralla koko diva meni pilalle, nyt divalla on nuoremmin värit. Joo, tässä se mun diva. Kuinka nopeasti mä edes väritin tän, niin aika nopeasti. Niin tässä se oli. Yes. Sitten, tässä tulee mainoksiakin, mutta. Ja tässä se diva on taas, mutta gender stagein vuoro. Nähdään, kun joku tää on joku. Pinkkiä, vaaleampaa ja sitten tää tukka. Musta sen kengät on niin valkoiset ja sen toi kruunu, niin en mä taida välittää niitä. Joo, sen taustankin voi välittää, kai näette. Niin, kyllä senkin voi, paitsi divalla mä välittän ja ei kenkiä. Tässä on se mun gender stage, glitter gender stage, että mitä tässä on glitteriä. Anja gender stage näyttää touta, mutta tässä näyttää glitter. Sitten hoops MVP. Siihen tarvii jotain tämmöistä kiutosta. Niin, se on oranssi sieltä sillä lailla, mutta tää vaaleanpunainen näyttää. Vaalean oranssi näyttää vähän oranssilta. Siis mä voin välittää tän jääkään ison minne pilalle. Come on! Tässä on ruskee. Se on niinku tämmöset vaalean ruskee tukka, mutta mitä väliä. Hyviä. No tässä. Ei. Upsa pipiissä on vähän pinkkiä vielä. Sen tausta voi olla vaikka tämä. Pinkki ja sitten noin. Tässä on upsa pipi. Hops MVP oli jos. Sitten hops! Ennen se näytti tosi paljon hopsilta, mutta nyt kun se on niin what? Mitään vihreitä käytä. Mutta sillä oli valkoinen raita tukassa ja sillä kuu. Sen koko taustakin oli pinkki. Mutta se ei kokonaan ole pinkki. Ei hei sen korva! Sen sormi ei saa mennä. No ei sillä väliä, että sen korva vaan meni. Sen tukka niinkin on siinä. Come on. Miksi tuosta tulee haare? Sitten keltainen. Joo, keltainen käy. Ne on tosi hyvin. Tää hops meni pilalle. Senkin. Hyviä. Niin kaikki sydämet pinkiksi. Miksi ne ei vaan me voi mennä valkoisiksi? Voitan nyt keltaista. Mä vihaan näitä. Näitä väritystä. Tästä yksi sydänkin meni. Tyhmää. Hyviä. Sitten koko keltainen. Sitten tää yksi. Hops on mun inhokki. Tää ei näytä yhtään hopsilta. Heipä typerä hops. Henkin mainos. Senkin! Mä tarvin mainos. Ymmärrätkö? Sen koko tukka. Onko sen koko lasitkin sitten vaaleet? Tää Leading Babykin on ihan pilalla. Kakka baby, en mä väritäkään sitä.
távolítás. No, fake wallet áll a revilla. Én verte fake wallet ezt a videósok mondta. Mondtam, ezt a nyit liba. Eli, nyit tájsz. Ai niin, tarvii mustaa. Tää näyttää mustalta. Paljon. Mitä on tuo väriä? Oli joistin tää paita. Ei se nyt kokonaan kuulu olla musta, niin... Nyt tää vaan, ja tämä, no ei mitään. Tässä on tää noobi priiva, ja mua tykkää. Mä keksin. Tää on Glitter Hops, tää on Glitter Lilin Baby, tää on Glitter Hattiva. Odottaa, mulla on haturiin. Seuraava sivu. Tää on nyt... Tosi paljon näitä weird oneja. Että onks se aikanaan Baby Catin? No en tavallaan, mutta varmaan Baby Cat, Cosmo Queen. Näitä mä välitän. Jollain on näitä kauheita silmiä. Noin mainos tulee koko ajan vihaan sitä. Sen tarvii enää tulla. Koko tukka oranssi. Hyi. Pois. Miks tän on pakko vaihtaa nää värit typeriksi värit? Tää peli on ihan surkea. Nähdään kun mä vaihdun ja mitäs paremmaks peliksi. Tässä on tämmösiä tyyppejä. Nää ei oo outon näköisiä. Mitä sä tiedä? Pelaa niin! Wolf-peliä. Wolf-väritys. Okei, tää on ihan kaikki aloilla. Mistä mä voisin aloittaa? Ehkä sukarista se näyttää ihan kuutosta. Sitten tumman. Sitten. Ei saada. Pakko on tämmönen. Mä oon niin noobi tässä. Tässä on taitaa sukari. Ja kun tänne sukaria nähdään seuraavilla videoilla, heippa!